Sitten kun tutkitte tätä maailmaa ja varsinkin sitä itteenne, niin muistakaa se, että kun teille on opetettu vuosia hakemaan apua jostain ulkopuolelta, tukeutumaan ulkoisiin lähteisiin esimerkiksi mielenterveyden, psyyken ja henkisen hyvinvoinnin kanssa ja fyysisen hyvinvoinnin kanssa, niin siinä vaiheessa kun sä tutustut luojayhteyskonseptiin kokonaisuudessaan, niin muista, että sä et oo mitään erillistä. Sä et oo irti mistään ja sä et tarvii mitään kirkkoa tai pappia sun ympärille kertomaan ja näyttämään ja olemaan niinku kolmantena osapuolena siinä, että sulle muodostuisi yhteys sinne luojaan. Se yhteys on sussa olemassa, jo se on aina ollut. Nyt sun tarvitsee vaan löytää itsellesi tapa ja keino ja syventää sitä sun osaamista, jotta sä muistat tämän. Tää muistaminen tapahtuu eri taajuudessa kuin tää, missä sä nyt elät tätä, jossa sulle yritetään jatkuvasti kertoa nimenomaan, että sun pitäisi ulkoapäin hakea jotain tai joku on jossain ulkopuolella sinusta. Tässä ei ole kysymys mistään Jumalasta, tässä on kysymys luojasta ja siitä sun tietoisuudesta ja siitä, että ne sanat, mitä sulle on esimerkiksi uskonnon kautta annettu, nekin on hyvin pitkälti kaikki vääristeltyjä. Kaikki kuitenkin liittyy suhun, sun kokemukseen ja siihen, mihin sä oot menossa. Ja sit sä yhtäkkiä huomaat, että sä et ollutkaan menossa. Sä vaan muistit. Moni puhuu, että siinä vaiheessa, kun sä alat tutustumaan luojakontaktiin, niin sä olisit spirituaalisella matkalla. Sehän ei pidä paikkaansa, vaan sä oot ihan paikallasi. Kaikki tapahtuu sinussa. Mieti.